Onko hauki? On toinen pystyy. No. Ei mitään. Anna vettä. No. Robi toisin. Robi toisin. Tule vaan siin. Aavinkas katu 9.7. Joo, aavinkas pistetty. Joo. Se on tommonen 90. On tää yli metri. Niin. Se on metri. 3 senttiä, sä oot koko kala, tuossa kala kaikki. Saitko? Kala näkyy. Joo. Koko kala näkyy. Joo. Mies näkyy kans näin. No niin. Näkyy komisti. Näkyy. Joo. No niin. Tämmönen mörkö sieltä tuli. Pannaan takaisin uimaan.